Ja voidaan jatkaa. Miten tuo kolmannen aseen saa? Ai näin. Ja miten kolmannen aseen saa painaa Y-pohjaan? Tai Sinku aika hieno kuitenkin. No vittu, mä en saanut tähän masinkani yhtään panoksia. Maksu liikaa. Miten sä käytät sun kaikki rahat? Tuonne päin, niin kuin juna menee. Kuvaat sen? Ei, kun mä otan valokuvia. Joko? Mikä niin on? Hosti. Aina sut vie tohon tiedäpärässä. Jos sulla ei niinku grillejä ollut koko eilisen matsin tai tuon harkkuja? Näin joo. Voi jumalauta. Mä piilo. Tapassaa kaikki. Omo! Mä en muuten tapa ilman sua. Nää on vähän erilaisia trageja muuten. Älä! Tekee aika paljon damagea. Ei ten. Älä selitä. Vandaali! Vandaali on lyömässä. Ohi. Osuma. Ja osuma! Okei, kapteeni. Snipu! Jes mä sain mun paskaan panoksen. Mulla olisi nipus panoksen. No, hankin niitä. Ostaa tee jotain. Vittu kun ei oo rahnaa. Vamo. No. Mä kuolen ensimmäpäs vois taas. Jee. Mikä toi on? Se on kapteeni. Ai jumalauta. Eiks mä osunut siihen? Mä en vitussa. Hei, sit lähti se. Sit lähti sieltä ja päin. Aina sitä pitää pitää päin. Koska ei... Tykit tuhottavia. Okei. Sanoit, ne on tuottavia. Joo. Hei, vihaset. Take this. Ja ketään ei vittu oikein välittänyt siitä. Eli edes kuitenkaan pass. Niin mä sain. Help! Ai jaa, noi. Feilaaks tää missio, jos sä kuolet? Ei. Respawnaat sulla uudestaan. Mitäs meidän nyt pitää mennä? Mitä tappaa nää kaikki jätkät? Killing the Missä ne on? Fallen. Tuolla. Me ei ollut reilu piilo. Jumalauto! Onko sä sieltä silti? No 3 plus 1. Jumalauta! Kapteeni! Thanks. No problem. Loppu aina vaan panokset. Tos mun vitu. Au, kuka? Mutta sä teet! Vittu sä aina tapaat ne. Sä käytät sen yhteen vihoisena superis vai? Vittu. Mä tipuin. No vittu! Ei! Mitä sä teet? Yritin päästä yli. Katoi. Hei, joku toi meidän ajoneuvo. Jumalauta. Kiitos. Oma! Mä katson onks tää toisi. No vittu mä menen omalla. Näin vaan, meitä. Jos osaa yleensä ajattelee. Mitäs? Tää menee vaan hitaammin täällä. Tossa on uusi. En mä sitä halua. Aha. Mä tajusinkin, että mulla on tää. Tajusin vasta nyt, että minulla on tähtäin tässä aseessa. Iius. Se on hyvä homma, että tajusut sen mun. Jumalauta, mä kuolen! Come on, jätkä. Yritän nyt vähän rauhaa. Au! Help!
Voi jumalauta! Jäi, mä spawnasin todella pitkälle taas. Paina X. Painoin. Noniin, tule. Mä yritän. Älä yritä vaan tule. Vois itekin ottaa mulle omaa ajoneuvon nyt tästä. Älä nyt sähläisi vittu sit sillä sun ajoneuvon. Mikä hajoo? Niin. Nyt sähläisi sillä sun ajoneuvon. Siinä on samanlainen mikä mulla on. Näissä tykit mä tein kyllä niinku näkään. Eikä niitä tykkeillä käyttää. No painamaan ampumanappia. Joo. Mennään. Ripataan toi. Ei sitten. Ei vittu, tää on ärhäkkävehjä. Tää on ärhäkkävehjä. Jumalauta! Täällä on tyyppejä. Ai moi Vandal. Autetaan näitä toisiakin. Meidän pitäis mennä ton ylös. Joo. Mä voin käyttää parkoodaamista. Täältä pääsee. Täällä on luuttipakkaus. Missä? Älä ylhäällä. Vittu, mä tuun sinne. Mitäs sinne pääsee? Hyppimällä. Joo. Saako mä sitä saa? Mitä mä saan? Helium Fallens. Mitä mä niillä teen? Ne on heliumi. Varo. Mitä? Mitäpäs vaikeita. Calcutta LR22. What? The Temple of Korra. Jas. Mihin meidän pitää mennä muuta? No, käydään katso tuota, tänne olisikin menee joku tie, eikös. Näihin valoja. Ai. Taas hyvä ajaa, ajappa ne vielä alas maapisti. Täällä on paloja kyllä joka nurkassa tuppuu. Mä halusin ajaa. Opettelee ajamaan, niin saat ajaa. Vittu, ei täältä pääse saatana noin vaan. Vain tekuu. Tonne varmaan. Se on oma. Mä pelastan sen. Ei huolta. Se oli paska, sit kuoli. Se käveli tohon ja kuoli. Saiko se sydänkohtauksen? Kuinka kauan se on ollut kuolleena? Spooky. Mitä tuolla ylhäällä? No se on joku hahmo. Joku nainen vai? Nainenhan meillä näyttää olevan. Host, mitä sä teit? En nyt se katos. Mitä se teki? Mitä muakin. Jää nyt host vaan sen. Kiitos vaan, näinkö mä tän. Host, jumma tappaka. Jätit mut yksin kuolemaan. Samalla Jätit tavalla kuin toi meidät. kuolija. Mitä me tehtiin? No ei, tää on vaikea. Tanssi. Mo.
Mo. Mo. Mo. Mo. Okei, kuinka paljon täältä tulee vielä näitä? Ja mä kuulin. Oot sä reveillä vaan? No, sit kun mä pääsen. Sit kun mä olin juonut mun kahvit, mä tulen. Au. Thanks, bitch. No nyt sä tapoit sen meidät taas. Läppoo! Se on niin siisti. Ei meidän kannattais, en halua satuttaa tätä sun tunteita tai mitään. Voisiko käyttää tota isoa erikoissäkköä, tähän isompia laumaa kuin yhteen? Vittu mä... En osaa. Mä yritän käyttää sitä yhteen lauvaa, mutta kun vittu ei niitä tuu tässä pelissä. Mitä? No kuka tämä kaveri? Ammu. Headshot. Ammu sitä hedu. Mä en osunut. Etteikö se töi jotkut varmaan. Ammuta sitä Singo. Se on varoituslaukaus. Noniin. Okei, lataan. Aloitetaan poika. Bam. Bitch, get out to me. Mun mäsin kanissa on nää 2. Vau, olipa vaikea vihoin. Missä on endit? Onks tää nyt semmos tulppiläkkiä?